Moikka kaikille! Mä oon Tiina, koirien ravintoterapeutti, raakaruokintaohjaaja ja eläinten kouluttaja. Mulla on yritys nimeltä Luonnollisesti Paras, jonka alla teen näitä edellä mainittuja asioita, eli eläinten koulutusta ja raakaruokintaa erikoistunutta ravitsemusneuvontaa koirille ja kissoille. Mä halusin tänään tehdä teille tämän videon aiheesta, onko perusteltua rajoittaa pennun proteiinin saantia ihan ilmaiseksi kaikkien katsottavaksi tänne YouTubeen, koska mun mielestä tämä on niin äärimmäisen tärkeä aihe, että tämän ansaitsee jokainen kuulla ilman mitään maksua. Tämä on todella, todella tärkeää ja mä käytän tässä esimerkkinä mun yhtä asiakastapausta. En puhu mitään nimiä enkä paikkakuntia enkä mitään sellaisia asioita, mistä voisi olla tunnistettavissa koirat tai muut henkilöt. Kysyin myös mun asiakkaalta luvan tähän ja hän sanoi, että saan tämän tehdä ja olen myöskin lähettänyt tämän ensin hänelle katsottavaksi ennen kuin sitten olen julkaissut tämän tänne. Mutta kyseessä on siis koiranpentu, joka syö raakaruokaa. Olen itse tehnyt sen ruokintasuunnitelman tälle pennulle, joten tiedän aika tarkkaan, mitä hän syö. Ja tällä pennulla alkoi ilmetä aamuisin tämmöistä jäykkyyttä ja hankaluutta erityisesti ylös noustessa. Ja on tämmöinen suurikokoisen rodun edustaja. Omistaja vei pennun eläinlääkäriin ja siellä tehtiin ontumatutkimus ja sitten kuvattiin sitä luustoa. Ja mitään semmoista fysiologista vaivaa siellä ei varsinaisesti todettu, mutta eläinlääkäri suositteli painonhallintaa ja eläinlääkärin ehdotus oli siirtyä niukemman energian ja laihempaan niin kuin ruokavalioon, jossa on riittävästi kalsiumia suhteessa proteiiniin. Ja tuli ihan tuotesuosituskin, eli Hillsin JD-ruoka ja nimenomaan se mobility-ruoka. Ja eläinlääkärin ajatus tässä oli, että hän haluaa siis hidastaa kasvua ja suosittelee nimenomaan semmoista dieettiä, joka ei saisi olla lihapainotteinen. Eli käytännössä ei suositellut raakaruokaa ja halusi tästä siirryttävän pois tähän kyseiseen nappulaan. Eläinlääkäri ei kuitenkaan sitten niin kuin asiakkaalle kertonut, että paljonko tämän pennun tulisi saada proteiinia, eli kuinka monta grammaa per kilo per vuorokausi. Mitään puhetta ei ollut siitä, että millä se niin kuin liha korvataan, eli jostainhan se proteiini on saatava sinne kasvuun ja kehitykseen, ja niin kuin miten, jos sitä lihaa rajoitetaan sieltä, eli ei saa olla lihapohjainen dieetti, niin tämä ei tullut ilmi, että miten proteiinien ja aminohappojen tarve täyttyy. Eläinlääkäri ei myös ehdottanut minkäänlaista seurantaa tämän asian suhteen, että miten tämä dieetti alkaa vaikuttaa, että esimerkiksi lihasmassan tai luuston tai nivelten kehityksen seurantaan ei tämmöistä niin kuin mitään jatkoa tullut, vaan ohjeistus niin kuin ravitsemuksen puolelta oli tämä Hillsin J/D ruoka. Ja omistaja kyseli niin kuin fysioterapian suhteen, että voisiko tämä pentu hyötyä fysioterapiasta, niin tätä eläinlääkäri ei nähnyt tarpeelliseksi. Puhutaan ihan ensiksi siitä, että miksi tämä proteiinin saannin rajoittaminen on todella riskialtista kaiken minun niin kuin osaamisen ja kokemuksen perusteella. Eli siis tiedetään se, että hyvin sulava, laadukas eläinperäinen proteiini on yksi tärkeimmistä ravintoaineista meidän kasvavalle ja kehittyvälle koiranpennulle. Ja riittävä proteiinin saanti vaikuttaa sekä sinne lihaksiin, mutta myös luustoon, niveliin, immuunijärjestelmään ja koko siihen niin kuin koiran yleiseen hapitukseen, yleiseen hyvinvointiin. Ja jos me niin kuin ajatellaan pennun kehoa, niin sehän on kirjaimellisesti rakennusvaiheessa. Se kasvaa, kehittyy koko ajan ja kehittää semmoista niin kuin, kehoa, jonka kanssa on pärjättävä sitten se koko loppuelämä.
niin kyllä minä uskallan kysyä, että miksi ihmeessä me poistetaan sieltä yksi tärkeimmistä ravintoaineista, rakennusaineista kasvuaikana, eli proteiini. Rajoitetaan lihaa, proteiinin saantia. Ja kun tiedetään, että mitä se nimenomaan eläinperäisen proteiinin puute voi aiheuttaa, niin no totta kai käy järkeen lihaskatoa. Ja no jos meillä on luustossa vaikka jotakin, niin kyllähän me halutaan, että meidän koiralla on mahdollisimman hyvät lihakset, jotka niin kuin ylläpitää ja kannattelee sitä luustoa. Ei me haluta siltä lihasmassaa pois. Myös se eläinperäisen proteiinin puute voi aiheuttaa sitä heikompaa luuston kehitystä ja hidastaa palautumista, siis ylipäänsä rasituksesta, mutta myös jos on tämmöisiä nivel- tai lihasongelmia, niin myöskin näistä. Ja siis mikä niin kuin kaikista ironisinta mun mielestä tässä on se, että se proteiinin puute voi aiheuttaa sitä, että se pahentaa sitä jäykkyyttä, jos ne kudokset ei saa riittävästi niitä tarvitsemia rakennusaineita. Eli siis ongelma tässä tapauksessa oli jäykkyys, rajoitetaan proteiinia, joka voi aiheuttaa jäykkyyttä. Niin mä en nyt ihan saa tästä ajatuksesta kiinni. Ja myös vaikuttaa sinne vastustuskykyyn. Eli se immuunijärjestelmä tarvitsee niitä proteiineja muun muassa vasta-aineiden rakentamiseen. Eli kyllä niin kuin minun kaikkien oppiainen järjen mukaan, että jos niin kuin eläinlääkäri on tässä tapauksessa ohjeistanut, että koira ei saa olla lihapohjaisella dietillä, niin sehän niin kuin käytännössä rajaa pois kaiken sen, mistä se koiran elimistö on luonnostaan rakennettu. Yhden tärkeimmistä ravintoaineista. Ja niin kuin jos vielä mietitään, että tässä tapauksessa meillä on niin kuin, niin, ei nyt ongelmana, mutta siis haasteina luusto, nivelet, niin jos ne nivelet ei tosiaan ja sidekudokset kehity kunnolla, ja nekin tarvitsee sitä proteiinia kehittyäkseen, niin se on nimenomaan se tekijä, joka altistaa siihen jäykkyyteen ja kipuun sillä alueella. Niin miksi me rajoitamme sitä? Ja haluan vielä niin kuin vähän oikeasti syventyä tähän, että mihin sitä proteiinia tarvitaan. Niin myöskin niin kuin sellainen huomio, että kun meillä ei ole aikuisesta koirasta kyse, vaan meillä on kasvavasta pennusta, joka tarvitsee vielä suhteessa enemmän sitä proteiinia kuin aikuinen koira, niin sen proteiinin rajoittaminen ei ole ihan ongelmatonta. Ja kun ne lihakset sieltä proteiinista rakentuu ja me käytetään eläinperäistä proteiinia, niin nimenomaan se eläinperäinen proteiini sisältää kaikki välttämättömät aminohapot oikeassa suhteessa elimistön tunnistettavassa muodossa, parhaiten imeytyvässä muodossa. Ja se, että aina ajatellaan niissä luuston ja nivelten kasvussa ja kehityksessä vaan niin kuin kalsiumia tai muita mineraaleja, joo, äärimmäisen tärkeitä, mutta siellä tarvitaan myös proteiinin aminohappoja, jotka on kollageenin, ruston ja sidekudosten rakennusaineita. Ja myös hermosto, hormonit tarvitsee eläinperäisiä rasvoja ja aminohappoja muodostuakseen. Ja sitten myöskin nämä kaikki ihokarvat, entsyymien rakentaminen, sinnekin tarvitaan niitä proteiineja. Ja niin kuin miksi nimenomaan sitä eläinperäistä proteiinia, tätä ei voi varmaan alleviivata liikaa, enkä mä lakkaa tätä niin kuin kyllästy tätä toistelemasta, mutta se eläinperäinen proteiini on niin tärkeää, kun siinä ne kaikki aminohapot on välttämättömät aminohapot on oikeassa suhteessa, hyvin sulavassa muodossa. Se elimistö tunnistaa ne. Ja niin kuin jos me mietitään pennun ravitsemusta ruokintaa, niin ei me voida ajatella sitä ihan samalla tavalla kuin aikuisen koiran, että jos siihen niin kuin ruvetaan tekemään tämmöisiä niin kuin isojakin rajoituksia siihen pennun ruokavalioon, että rajoitetaan vaikka sitä lihan saantia,
niin varsinkin niin kuin pitkäkestoisesti jatkuessaan, niin se voi olla semmoinen tekijä, joka aiheuttaa niin peruuttamattomia kehityshaittoja sinne, ja eihän me niin kuin sellaista haluta missään nimessä. Halusin tähän toki myös nostaa niin kuin ilmistä, että no milloin se proteiinien rajoittaminen olisi perusteltua, niin juu, sellaisia tilanteita on, mutta esimerkiksi tämän asiakkaan kohdalla tämmöisistä asioista ei ollut kyse. Ja taas niin kuin täytyy erotella se, että puhutaanko me oikeasta tuoreesta lihasta, no raakana tai kypsennettynä, mutta ei niin kuin muuten prosessoituna, vai puhutaanko me kuivamuonan prosessoitusta lihasta, proteiinista, niin ne on myös kaksi eri asiaa, muistakaa se. Niin kun puhutaan tämmöistä tuoreesta oikeasta lihasta, niin pennun kohdalla on tosi, ja aikuisenkin koiran kohdalla, mutta varsinkin pennun kohdalla on tosi vähän semmoisia tilanteita, joissa sen niin kuin täydellinen välttäminen tai suuri rajoittaminen olisi oikeasti perusteltua. Ja silloinkin niin kuin, se ei ole mikään loppuelämän ratkaisu, vaan semmoinen lyhyt väliaikainen rajoitus tai kielto. Ja tämmöisiä tilanteita voisi olla jotkut vakavat maksan toimintahäiriöt, munuaisten vajaatoimintaan liittyvät asiat tai todella harvinaiset aineenvaihduntasairaudet, siis todella harvinaiset. Ja niin kuin täytyisi olla suunnitelma siitä, että jos se liha kielletään tai sitä rajoitetaan, niin on oltava niin kuin todella selkeästi siihen olemassa oleva syy, diagnoosi, dokumentointi ja tarkat ohjeet, että mistä nämä ravintoaineet sitten tullaan saamaan. Mistä ne saadaan, jos ei sieltä lihasta. Et sitä ei voi vaan, että joo, no nyt meillä on tämmöinen dieetti, joka ei sisällä lihaa tai sisältää sitä mahdollisimman vähän. Täytyy olla suunnitelma, mistä sitten vaikka ne välttämättömät aminohapot saadaan, kun sitä lihaa rajoitetaan. Ja niin kuin oikeastaan ainoa sellainen tilanne, jossa sitä niin kuin lihaa voitaisiin niin kuin perustellusti pitkäaikaisesti välttää pennun kasvuvaiheessa, niin olisi se, että jos se lihan proteiini aiheuttaisi sille yksilölle akuutin vakavan terveyshaitan. Käytännössä eläin ehkä olisi allerginen sille eläinlajille, niin silloin ratkaisu on se, että me etsitään toinen sellainen eläinlaji, eli liha, johon se yksilö ei reagoi. Tosiaan se niin kuin proteiinin lihan rajoittaminen, niin kuten huomaatte, niin ei ole mitenkään yksioikoista. Tää on niin kuin, mä näen tässä niin kuin mun asiakkaan saamassa ohjeistuksessa suuren ongelman ja ristiriidan tämän niin kuin kasvun kannalta, että se niin kuin, proteiinin huomattava rajoittaminen niin on kyllä niin kuin lähtökohtaisesti todella ristiriidassa niiden pennun fysiologisten tarpeiden kanssa. Ja se, että jos tilalle ehdotetaan vaikka jotakin kasviproteiinia tai prosessoituja, hydrolysoituja proteiinilähteitä, niin ei ne täysin 100% korvaa sitä eläinperäistä oikeaa lihaa ilman, etteikö siellä niin kuin mahdollisesti kehittyisi jotakin puutostiloja ja kaikki se niin kuin imeytyminen ja hyväksikäyttö ja suoliston niin kuin kunto ja toiminta ja kaikki tämmöiset myös linkittyy tähän asiaan. Ja niin kuin se, että jos me ajatellaan, että meillä on pentu, joka edelleen kasvuiässä ja sen lihan syöntiä ruvetaan rajoittamaan, niin siinä voi olla niin kuin todella suorat negatiiviset vaikutukset sinne kasvuun, lihasmassan kehittymiseen ja myöskin sinne nivelten terveyteen. Halusin tässä, että tietenkin perehdyn sitten ruokaan, jota niin kuin eläinlääkäri suosittelee, eli tätä Hilsin JD-ruokaa, niin laitoin tuohon suoraan, että mitä siellä pussin kyljessä lukee, mistä tämä ruoka on valmistettu. Ja jokainen varmaan muistaa ja tietää sen, että mitä siellä listalla on ensimmäisenä, niin sitä siellä ruuassa on eniten. Ja
täältähän löytyy ensimmäisenä maissi, seuraavaksi vehnä, kolmantena haudutettu riisi, neljäntenä pellavan siemen, viidentenä soijajauho, kuudentena hernellisen jauho, seitsemäntenä kana- ja kalkkunajauho. Siis vasta seitsemäntenä listalla tulee joku proteiinia muistuttava asia, ja sekin on jauhoa, mikä on hyvin, hyvin pitkälle prosessoitua ja millä ei ole mitään tekemistä enää oikean lihan kanssa. Ja lista jatkuu, voitte itse tästä lukea, että mitä kaikkea tämä ruoka sisältää. Mutta siis ihan oikeasti, jos ja kun meidän koira on lähtökohtaisesti luonnostaan lihansyöjä, jonka elimistö on kehitetty käyttämään eläinperäisiä proteiineja ja rasvoja ensisijaisena energianlähteenään. Ja täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 asiaa ensimmäisenä niin kuin, tuoteselosteilla, jotka ovat kasviperäisiä asioita, niin eihän tällainen ruoka takaa pennun optimaalista kasvua ja niin kuin, kehittymistä millään tavalla. Ja sitten kun katselin tätä ruokaa, niin yllättäen hiilihydraattejen määräähän tässä ei ollut ilmoitettu, vaan se täytyy itse sieltä laskea. Kosteutta ei myöskään ollut ilmoitettu, käytiin siinä arvoa 10. Kosteus on aina kuivamuonissa käytännössä 8-12%, niin valitsin tuon kultaisen keskitien 10. Ja tällä niin kuin, koostumuksella niin sain hiilihydraattien määräksi 48%. Tämä ruoka siis sisältää lähes puolet hiilihydraatteja. Ja jos me ajatellaan, että tässä on puolet käytännössä turhaa, ja proteiinit ja rasvat on niitä välttämättömiä rakennusaineita sinne lihaksille ja luustolle. Hiilihydraatille ei ole mitään minimitarvetta koirille. Hiilihydraateissa ei ole ravitsemuksellisesti mitään, mitä ei saataisi proteiinista ja rasvasta. Ja ne hiilihydraatit ei niitä kudoksia rakenna. Ja tässä ruuassa on puolet hiilihydraatteja. Niin siis niin kuin ihan oikeasti. Ja niin kuin ylipäänsä se, että kun meillä on suuri hiilihydraattimäärä, niin kyllähän se taas kerran kuormittaa sitä ruoansulatusta ihan turhaan. Vaikuttaa myös verensokerin säätelyyn, eli niin kuin hiilareista tulee ne nopeammat piikit, nousut ja laskut, kun taas niin kuin, rasva pitää sen verensokerin pitempään tasaisena, mikä niin kuin pennullekin on mun mielestä tosi jees, että se ei saa jotakin niin kuin, verensokeriheittelypiikkejä, vaan niin kuin se verensokeri olisi suht tasainen siellä, kun tiedämme, että pennun kanssa muutenkin sitä virtaa ja muuta riittää. Ja niin kuin tosiaan puolet tästä ruuasta on käytännössä tyhjää energiaa ilman minkäänlaisia niin kuin järkeviä ravintoaineita. Ja mikä niin kuin hupaisinta on, että kun tätäkin jouduin hetken selvittämään, kun tätä nyt ei oltu kaikkialle ihan selkeästi ilmoitettu, että paljonko tämä kyseinen ruoka sisältää kaloreita, niin 100 grammassa tätä ruokaa on 362 kaloria. Että tässä niin kuin huomataan se, että kun jotakin poistetaan, vaikka nyt sitä proteiinia, niin jotakinhan meillä pitää sinne tilalle laittaa, ja tässä tapauksessa sinne on laitettu ihan runsaasti hiilihydraatteja, jotka eivät ole mitenkään energiattomia asioita. Siis grammassa hiilihydraatteja ja proteiinia on saman verran energiaa. Ja sitten voi miettiä, että kummasta saat enemmän niin kuin ravintoaineita. Ja ihan siis niin kuin, vertailun vuoksi, että esimerkiksi Mushin vaistopapi liila raakatäysravinnossa on 209 kaloria 100 grammassa. Ja niin kuin jokainen raakaruokkija tietää, että kyllä jo tommonen, missä on 350 kaloria niin kuin 100 grammassa energiaa, niin kyllä se rupeaa jo aika rasvasta lihaa sikäli niin kuin olemaan. Että tämä on niin kuin,
tässä on suuria ristiriitoja minun mielestä, jos niin kuin ajatuksena on se, että halutaan sitä pennun painoa hallita ja puolet energiasta on hiilihydraatteja. Tässä ruuassa on 362 kaloria per 100 grammaa. Niin eihän tämä millään tavalla sitä painonhallintaa tue. Ja kun vielä tiedämme, miten hankalaa hiilihydraateilla se painonhallinta on. Ja sitten kaiken tämän lisäksi, että kun siellä runsaasti niitä tärkkelyistä on, niin nämä voi lisätä sitä elimistön tulehdustilaa, ja tämähän ei ole niin kuin ollenkaan taas toivottavaa, jos meillä on pentu, joka vaikka kärsii nivelongelmista tai muuten kasvuun liittyvistä asioista. Että siis tämmöistä meidän kasvaville pennuille suositellaan, että tällä kuulkaas tulee terveitä ja hyvinvoivia pentuja. Ai niin, ja siis unohdin sanoa sen, että katsoin vielä, taisi olla Peten koiratarvikkeelta, niin tämän ruoan hinta oli 8,62 € kilo. Sanoisin, että aika suolainen hinta sellaiselle ruoalle, josta puolet on hiilihydraatteja, maissia, vehnää, haudutettua riisiä, pellaavaa siementä, soijaa, jauhoa ja hernellisen jauhoa. Ja sitten en jättänyt tätä millään tavalla tähän, vaan lähdin tarkastelemaan tätä proteiinin saantia. Eli en nyt tässä sen kummemmin pennun painoa tai oletettua aikuispainoa avaa, mutta tämän kokoiselle pennulle niin tämä valmistaja suosittelisi syöttämään tätä ruokaa 335-460 grammaa päivä, ja valkkasin siitä sitten kivan keskiarvon, että jos tätä ruokaa syötettäisiin pennulle 400 grammaa päivässä, niin se saisi tästä ruoasta proteiinia 70,4 grammaa vuorokaudessa. Sitten meillä on vähän tämmöisiä erilaisia niin kuin laskelmia sille, paljonko kasvava pentu tarvitsee vähimmillään proteiinia, siis vähimmäisproteiinin saanti. Niin yksi tämmöinen, tämä ei ole siis mikään semmoinen virallinen lukema, mutta mitä niin kuin monessa asiassa vilahtelee, niin on tuo 3-4 grammaa proteiinia per pennun painokilo per vuorokausi. Sitten meillä on myös tämmöisiä virallisempia tahoja niin sanotusti, ja yksi on se, että se vähimmäisproteiini kuivapainosta on 22,5%, eli tarkoittaa siis sitä, että sen niin kuin, kuiva painoisen ruokavalion niin sanotusti tulee sisältää vähintään sen verran proteiinia, jotta se riittävä kasvu taataan. Ja NRC:n suositus sitten taas on niin kuin per kaloreita, eli 225 grammaa proteiinia per 1000 kaloria. Ja mä en nyt avannut niitä tähän diaan, mutta laskin nuokin ja totesin, että ne eivät täyty myöskään noilla kaavoilla laskettuna niin tämän pennun proteiinin saanti. Eli sitten jos me nyt ajatellaan että se tarve olisi 3-4 grammaa proteiinia per kilo per vuorokausi, otin tuohon taas kultaisen keskitien 3,5 grammaa proteiinia per kilo, niin silloin tämä pentu tarvitsisi proteiinia semmoinen 108,5 grammaa vuorokaudessa. Eli jos me tätä niin kuin suositeltua kuivamuonaa syötettäisiin tuo 400 grammaa päivässä, niin tämän pennun proteiinisaanti jäisi noin 30-40% liian alhaiseksi, jos tätä niin kuin suositusta noudatetaan. Ja tosiaan, jos me haluttaisiin, että toi 108,5 grammaa proteiinia vuorokaudessa saanti täyttyy, niin silloin tämän pennun pitäisi syödä tuota ruokaa 620 grammaa päivässä, jotta se niin kuin laskennallisesti se proteiinin saanti täyttyisi. Ja sitten taas kun muistetaan, että meidän täytyy huolehtia myös niistä linjoista, niin tuohan ei ole millään tavalla todennäköisesti semmoinen niin kuin määrä, johon kestävästi päästäisiin. Eli jos niin kuin tosiaan muonaa niin kuin ajateltaisiin vaan sen proteiinin saannin täyttämiseksi, että sitä pitäisi 620 grammaa päivässä syödä,
niin silloinhan energian saanti ja myös se hiilihydraattien määrä nousee siellä ihan todella, todella korkeaksi, mikä ei niin kuin todellakaan meitä auta tässä painonhallinta-asiassa eikä siinä nivelkuormituksen vähentämisessä. Että tämä kyllä niin kuin tekee mun mielestä hyvin ristiriitaisen niin kuin tämän eläinlääkärin ohjeesta, että tosiaan jos me noudatetaan tämän ruoan annossuositusta, niin proteiinisaanti jää liian matalaksi, mitä mä en voi missään nimessä suositella mun asiakkaan kasvavalle pennulle. Ja sitten jos me halutaan täyttää tuolla ruoalla se proteiinin tarve, niin energiaa tulee aivan liikaa ja niin kuin me vaan lihotetaan silloin sitä pentua aivan niin kuin järjettömästi. Et niin kuin, tässä niin kuin huomaa ehkä sen, että monesti ajatellaan, että joo, että kun vähennetään rasvaa ja proteiinia, niin samalla vähennetään energiaa, mutta sitten jos tilalle tulee vaikka tärkkelyspitoisia hiilihydraatteja, niin ei se energiatiheys sieltä välttämättä laske edes millään tavalla merkittävästi. Ja sitten samalla, kun me ollaan korvattu hiilareilla niitä proteiineja, niin me menetetään niitä välttämättömiä aminohappoja ja niiden saantia sieltä, joita se kasvava pentu todellakin tarvitsisi sinne lihasten, luuston ja sidekudoksen niin kuin, kehitykseen. Ja sitten niin kuin jos ajatellaan tätäkin ruokaa, että sieltä tulee tosi paljon energiaa, mutta liian vähän proteiinia, niin mikä sen seuraus on? Todennäköisesti lihasmassa ei kehity kunnolla tai se alkaa tippua se lihasmassa, mutta silti painon kertyminen rasvana jatkuu. Ja sitähän me ei haluta. Ja halusin vielä niin kuin nostaa tähän sitä asiaa, että kun monesti puhutaan tästä kasvun rajoittamisesta ruokinnalla, niin tämä on ehkä semmoinen jo vähän vanhentunut ajatusmalli, joka tuntuu, että on jäänyt vielä tosi vahvasti elämään, varsinkin näihin nivel- ja luustovaivojen ehkäisyyn liittyen. Et esimerkiksi niin kuin varsinkin tuolla 90-luvulla, 2000-luvun alussa monissa lähteissä kehotettiin näin tekemään, että vähennetään proteiinia ja energiansaantia, jos pennulla oli vaikka löysiä lonkkia tai jotakin muita kasvuhäiriöiden riskiä. Mutta jos niin kuin ruvetaan miettimään ja tarkastelemaan sitä, että mitä tapahtuu, jos me rajoitetaan sitä kasvua, niin silloinhan me rajoitetaan ravintoaineiden saantia. Ja mä en niin kuin tiedä, että onko ihmisellä niin suuria valtuuksia ja viisauksia, että ihminen voisi hallita ja määrittää ja päättää, että kuinka isoksi sen koira kasvaa vain säätelemällä ruokamäärää tai proteiinin saantia. Kyllä mä ajattelen, että tämä on enemmän niin kuin God plans juttuja, että mä en niin kuin uskalla tämmöisiä asioita lähteä sorkkimaan. Ja sitten mitä niin kuin nykyään tiedetään ja mitä nykyaikainen tietämys painottaa pennunruokinnassa on se, että se ruokinta olisi tasapainosta, siitä saataisiin riittävästi ravintoa, muun muassa ne kaikki välttämättömät aminohapot, mineraaleita, vitamiineja oikeissa suhteissa. Se, että energiansaanti on sopiva, ettei se pentu liho, mutta ei jää myöskään niin kuin liian vajaalle niistä ravintoaineista kasvun aikana. Ja nykyään tiedetään se, että se proteiinien rajoittaminen ei ole oikea keino hidastaa sitä kasvua, että se proteiinien rajoittaminen vaikuttaa lähinnä lihas- ja kudoskehityksen niin kuin heikkenemiseen, ei niinkään siihen niin kuin, pituuskasvun hallintaan. Ja jos meillä on liian vähän proteiinia yhdistettynä epätasapainoiseen kalsium-fosforisuhteeseen, niin se on sellainen riskitekijä luuston kehityshäiriöille, koska se keho ei saa sitä rakennusmateriaalia, mutta silti se kasvaa, koska me ei niin kuin voida päättää sitä, että mikä se on se oletettu aikuispaino tai joku muu asia, että kyllä ne on tuolla vähän niin kuin meidän niin kuin osaaminen, ymmärrys ja oikeudet ei riitä siihen, että me voitaisiin päättää, että paljonko tämä eläin nyt kasvaa.
Että niin kuin mun korviin tässä niin kuin on edelleen tätä vanhaa mallia ja ajatusta, että hidastetaan kasvua vähentämällä lihaa ja proteiinia, vaikka nykyinen tutkimusnäyttö ei enää tätä tue. Ja sitten vielä niin kuin semmoinen huomio, että toi suositeltu ruokahan tässä oli aikuisruokaa, eli niin kuin suositus oli tosiaan siirtyä penturuoalta aikuisruokaan, ja sitten taas niin kuin mitä minä olen oppinut, niin suositellaan, että aikuisruokaan siirryttäisiin vasta, kun se pentu on saavuttanut noin 95% siitä sen aikuispainosta, ja kasvu on tasoittunut, ja yleensäkin niin kuin siellä vuoden iässä, toki vähän rodusta yksilöstä riippuen vaihtelua siellä voi olla. Mutta tämä pentu ei ole vielä lähelläkään vuoden ikää, ja tällä hetkellä laskin, että se olisi noin 62% saavuttanut sen oletetusta aikuispainosta. Joo, kiitos. Tämä oli tällainen erittäin lyhyt ja tiivis pläjäys. Ihanaa, jos tämä herätti ajatuksia ja sait tästä jotakin, mutta halusin niin kuin tuoda tämän ilmi, koska mun mielestä on aika vaarallista, että minkälaisia ohjeita niin kuin tulee, ja sitten se, että niin kuin, mun kokemuksen ymmärryksen mukaan tässä tapauksessa ei ollut mitään lääketieteellistä syytä kieltää sitä lihaa tai niin kuin, että rajoittaa sitä, että ei saa olla niin kuin lihapohjainen ruokavalio, vaan tämä oli ehkä niin kuin tämmöinen vanhaan tietoon perustuva asia, että vaihdetaan nappulaa alas, tai siis vaihdetaan ruokavalion nappulaa ja sillä paino alas ratkaisu, koska vähän niin on totuttu tekemään tai muita tapoja ei vielä ihan ymmärretä. Ja ihan sellainen maininta, en nyt avaa tässä tarkemmin tämän pennun ruokavalion yksityiskohtia, mutta todettiin siis omistajan kanssa, että jatketaan edelleen raakaruualla, että lähinnä vaan niin kuin muokataan siellä ruoan kokonaismäärää ja kiinnitetään enemmän huomiota siihen rasvapitoisuuteen, että vähemmän niitä rasvaisia tuotteita ja enemmän vähärasvaisempia tuotteita ja muutenpa niin kuin ruokavalio pitäisi olla kyllä erinomaisella tolalla, ja asiakas todennäköisesti aikoo olla kuitenkin fyssariin yhteydessä, että mitä ajatuksia niin kuin fyssarilla on ja voidaanko jollakin tavalla sieltä tukea. Ja niin kuin vielä siitä kalsiumfosforisuhteesta, että se eläinlääkärin haluama suhde niin toteutuu kyllä tässä raakaruokavaliossa. Joo, sellainen asia vielä tähän loppuun, että minulta löytyy myös luento pennun ja seniorin raakaruokinnasta, että jos se kiinnostaa, niin siinä vielä käydään tätä aihetta syvemmin ja laajemmin läpi. Luennot ja muut tiedot löydät mun nettisivuilta www.luonnollisestiparas.fi. Kiitos sulle.